ja radalta. 8 starttaa Vera Hokomäki Seinäjoen urheilu. Radalla 7 vasta 15-vuotias Saana Lappo Seinäjoen urheilu. Radalla 6 Emilia Jousimaa Espuji. Rata 5 Jemina Kors Tampereen Pyry. Rata 4 Sili Rajaniemi Lahdina. Radalla 3 Emi Katajalaakso Kannuksen ura. Rata 2 Vilma Pere Euran Raikku. Ja radalta 1 starttaa Moona Jättinen Helsingin kisavetta. Kovimmat tilastonoteeraukset löytyvät paikoilta 2, 3, 4 ja 5. Juoksijoita 4 kappaletta, 5 kappaletta ja katsotaan kuka sieltä sitten kärkipaikalla ottaa. Takasuoran alussa on lupa siirtyä sisäradalle. Ja arvoisa yleisö, kuka onkaan kiekkoriikossa? Daniel Stoll, Ruotsi. No niin, kato sinne taivahan. Naisten 800 metrillä ensimmäinen kierros Jäneksen avulla 62 sekuntiin. Ja nyt on sitten enää 200 metriä jäljellä, kun aikaa on kohdalla 1.35. Eli tässä tullaan semmoiseen 2.12 vauhtia. Ja siellä on Lahden ankkira Sili Rajaniemi. Oli hetki sitten kakkosena. Mutta nyt on se Kuna Asli Houkuinen, Jemina Kors, Tampereen Pyrintö ja Kauri Hollon kasvattiin. Jemina Kors tulee ja ottaa. 2.11.76 on Jemina.